Samu oli pieni orava. Se asui metsässä, jota Samun äiti oli aina nimittänyt Sammalmetsäksi. Samu oli elänyt ensimmäisen talvensa omillaan, muuttanut lähemmäs metsän reunaa, kun äiti orava oli sen maailmalle lähettänyt. Metsän reunassa oli punainen talo, jonka pihassa leikki usein merkillinen olento. Me sanoisimme sitä pieneksi tytöksi, mutta Samu ei tiennyt, mikä se oikein oli. Samu seuraili uteliaisuuttaan tytön puuhia, milloin ehti käpyjen etsinnältä. Se uskaltautui aina vaan lähemmäs tyttöä, koska tämä vaikutti ihan harmittomalta. Eräänä päivänä tyttökin katseli pitkään Samua ja näytti syövän jotakin. Sitten hän laski maahan pihan perälle palasen, jota oli kädessään pitänyt, ja meni itse siitä kauemmas. Samu oli tapansa mukaan utelias ja lähestyi varovasti outoa herkulliselta tuoksuvaa ruokaa, vilkuilen vähän väliä penkillä istuvaa tyttöä. Samu nappasi nopeasti palan päästyään tarpeeksi lähelle ja vilisti vikkelästi lähimmän kuusen taakse piiloon. Siellä se maisteli rauhassa saamaansa herkkupalaa ja oli aivan ihastunut. Mitä se olikaan tytöltä saanut, niin se maistui hyvin makealta. Tyttö meni sisälle ja kertoi äidilleen nähneensä pihassa oravan ja antaneensa sille palan pullastaan. Äiti hymyili, mutta sanoi kuitenkin, ettei tytön pitäisi mennä kovin lähelle oravaa, koska ne saattoivat puraista, villieläimiä kun olivat. Samu otti tavakseen käydä joka päivä katsomassa, näkyisikö tyttöä taas pihassa. Pullan toiveessa tietenkin. Vähitellen Samusta ja tytöstä tuli tavallinen näky pienen punaisen talon pihassa. Tyttö jutteli oravalle ja tarjoili sille välillä palasia herkuista, joita oli mukaansa pihalle ottanut. Samu alkoi viihtyä tytön kanssa. Siitä oli mukavaa kuunnella, kun tyttö puhui kirkkaalla äänellään ja lauloi toinen toistaan ihmeellisempiä sävelmiä. Kevät oli jo pitkällä, ja Samun turkki näytti hassulta. Sillä oli aivan kuin ruskeat housut ja pusero harmaan takin alla. Jotakin muutakin hassua oli ilmassa. Samu oli oudolla tavalla levoton. Sitä tuntui, ettei kaikki ollut aivan kohdallaan, että pitäisi löytää jotakin, mikä nyt puuttui. Ei ollut nälkäkään, ja mielenkiintoista puuhaa metsässä riitti, mutta kuitenkin Samu etsi jotakin. Jotakin, mistä hän ei itsekään tiennyt, mitä se oli. Eräänä iltana se kuljeskeli kauas kotinurkiltaan ja saapui järven rantaan. Juuri silloin oli aurinko laskemassa järven toisella puolella kasvavan metsän taa. Samu pysähtyi katsomaan ihmeellistä maisemaa. Taivaalla heijastivat auringon säteet vaaleanpunaisina, oransseina ja keltaisina. Kaukaisessa metsässä puiden latvat olivat hopeisia. Veden pinnalla välkehti kirkas kulta. Samun katsellessa auringon laskua koko maisema muotoutui uudella tavalla. Se oli kuin valtava tammen terho, joka kätki sisäänsä kaiken värin ja lupauksen kaipauksen täyttymisestä. Illan pimetessä Samu päätti uskaltautua matkalle tuntemattomaan, selvittääkseen, mitä auringon laskun mailla oli. Seuraavana aamuna polulta löytyi neliskulmainen kankaanpala. Samu päätti ottaa sen mukaansa ja yrittää solmia siitä nyytin, johon voisi varata evästä mukaan matkalle. Oli nimittäin selvää, että sen pitäisi kulkea myös suurilla aukeilla alueilla, joissa ei ollut puita eikä ehkä mitään syötävääkään. Hiukan pelottavaa oli ajatella jättävänsä kotimetsän, kun äitikin oli aina Samua varoitellut liian kauas menemästä ja varsinkin pois metsän suojista. Mutta Samu oli päätöksensä tehnyt, ja hän lähti matkaan kulkien punaisen talon pihan poikki, olallaan epämääräinen mytty. Silloin paukahti ovi ja tyttö ilmestyi oviaukkoon. Samu pysähtyi. Tyttö viittoi sitä tulemaan lähemmäs, ja kun Samu tuli, niin tyttö avasi nyytin ja lisäsi sinne kokonaisen pullan. Samun seisoessa onnesta ymmyrkäisenä, tyttö sitoi nyytin Samun selkään ja sitten alkoi oravan pitkä matka. Tyttö palasi sisälle ja kertoi äidilleen ja isälleen, kuinka oli juuri auttanut oravaa sitomaan eväsnyyttinsä tämän matkalle. Äiti nauroi ja päivitteli, että onpa tytöllä mielikuvitusta, eikä millään uskonut nyyttiä kantavaan matkustavaiseen oravaan, vaikka se tyttöä harmittikin. Samu sen sijaan viiletti vauhdilla läpi tuntemattoman pellon ja nousi reippaasti kivikkoisen mäen päälle. Siellä se söi ensimmäiset matkaeväänsä ja tarkisti, ettei ollut joutunut liian kauas järvestä, jonka toiselle puolelle oli matkalla. Reissun tukalin vaihe tuli keskipäivän aikaan, kun aurinko oli noussut korkealle ja porotti kuumaksi kaiken, eikä Samu löytänyt mistään kunnollista varjoa. Se päätti, että oli paras mennä juomaan järven rantaan. Saatuaan hörpättyä hiukan vettä, se vilkaisi ympärilleen ja kauhistus, rannassa oli juomassa myös suurikokoinen koira. Samu sai jalat alleen, juoksi vinhasti takaisin mäen päälle ennen kuin uskalsi katsoa taakseen. Onneksi koira oli ollut niin janoinen, ettei viitsynyt lähteä pienen oravan perään, vaan latki edelleen vettä.
haukahti vain laiskahkosti lopetettuaan juomisen. Varmuuden vuoksi Samu jatkoi matkaa reippaaseen tahtiin, kunnes näki peltojen keskellä valtavan puun. Siihen se kiipesi ja tiesi, että tämä oli juuri sellainen herkkupuu, joka jossain vaiheessa tiputtelisi maistuvia terhojaan maahan. Ylhäältä puun oksalta saattoi jo nähdä selvästi määränpään, auringonlaskun metsän. Se oli suuri metsä, jossa kasvoi matalalla suuria kuusia ja mäellä mäntyjä. Hopeisia puut eivät sentään olleet, mutta Samu oli varma, että syötävää siellä riittäisi. Illan tullen se oli jo perillä ja alkoi etsiä nukkumapaikkaa. Uupuneena se lopulta nukahti kuusen oksalle. Aamu valkesi aurinkoisena ja Samu tiesi, että tänään olisi rakennettava pesä jonnekin. Se lähti tutkimaan ympäristöään ja kohtasi matkallaan muita oravia. Nämä puhuivat hassua murdetta, josta oli ensin vaikea saada selvää, mutta Samu pian ymmärsi, että sitä ei toivottu ihan lähinaapuriksi kuusikkoon. Se päätti mennä etsimään itselleen kotia ylempää mäntyjen keskeltä ja löysikin paikan, josta oli kaunis näkymä järvelle ja lapsuuden metsään, jonne oli vähän ikävä. Päivittäin Samu kävi kuusikossakin ja toiset oravat alkoivat vähitellen pitää sen läsnäoloa asiaan kuuluvana. Jonakin aamuna se pysähtyi paikoilleen hämmästyksestä, katsellen tyttöoravaa, jota ei ollut aiemmin nähnyt. Olipa se ihastuttavan pullea ja tuuheahäntäinen kaunotar. Samu mietti, miten päästä tytön juttusille, ja keksi tuoda sille suurimman löytämänsä männynkävyn. Tyttö vaikutti ihastuneelta Samun esitellessä itsensä ja ojentaessaan lahjan. Samu sai kuulla, että tytön nimi oli Suvi. Mikä ihanalta kuulostava nimi se olikaan, ja rimmasikin oikein hyvin Samun kanssa. Suvi ja Samu tutustuivat toisinsa yhteisillä ruuankeruumatkoilla ja huomasivat viihtyvänsä hyvin yhdessä. Niinpä Suvi muutti asumaan Samun tekemään pesään ja loppukesästä he kokivatkin iloisen yllätyksen. 7 pientä oravan poikasta näki päivänvalon heidän pesässään. Samu oli varsin tyytyväinen siihen, että oli uskaltautunut tutkimusmatkalle auringonlaskun metsään. Se päätti lähteä syksyllä käymään Sammal-metsässä, kertomassa äidilleen, että kaikki oli mennyt hyvin ja samalla voisi viedä punaisen talon tytölle kiitokseksi matkapullasta oikein suuren ja maukkaan tammenterhon. Loppu.